Vesipesukone, joo. Meidän mökillä juodaan merivettä. Tämä mökki tuli hankittua sellainen 5 vuotta sitten ja silloin mietittiin, että millä tämä vesihuolto ja miten tämä vesiasia täällä hoidetaan, koska vettä kuluu, tykätään saunoa, sitä menee paljon. Et miten me hoidetaan se, koska me ei voida käyttää tuota merivettä sellaisenaan, se ei kelpaa kiukaalle eikä mä tykkää siinä peseytyykään. Ensin kannettiin kanistereilla vettä tänne. Kyllä sitten sen raahaamisessa omat ongelmansa on, kyllä se painaa ja sitä pitää olla jatkuvasti ronttaamassa. Kerättiin sadevettä. Joo, silläkin saa vettä, löylyvettä ainakin. Mutta kyllä se äkkiä se vesi siitä rupeaa pilaantua ja levättyä ja limottuu ne kanisterit. Ei sekään tuntunut oikein järkevältä vaihtoehdolta. Sitten me mietittiin kaivon tekemistä, kyseltiin vähän täällä ympäri mökkiläisiltä ja saarten asukkailta, että miten niiden kaivot on onnistunut, mutta ei jotenkin ei tullut kauhean luottavainen kuva, että se kaivo olisi järkevin vaihtoehto. Sen poraaminen on kallista ja se poraamalla sä voit aina osua sitten johonkin merivesisuoneen tuo kallion halkeamassa ja sitten sieltä ei tulekaan hyvää vettä, mutta se on kuitenkin porattu sinne ja kaivon poraaja ottaa siitä rahan. Niin kyllä siinä monenlaisia haasteita oli ja sitten kuultiin tästä käänteisosmoosista, mutta mikä ihme on käänteisosmoosi, että ei ole aikaisemmin mitään kokemusta. Ja niin otettiin vähän asioista selvää ja niin tuli hankittua sitten tämmönen Finnvoidan laitteisto. Nyt laitteena on Nero Mini ja mä oon ollut tosi tyytyväinen. Mä juon sitä vettä, mä käytän sitä saunomiseen, peseytymiseen, talousvetenä, kaiken ruuan mä teen siihen veteen. Ja ei mitään ongelmia. Meillä on aina vähän varalla kanistereita, jos vesi loppuu, tulee joku ongelma tai joku ei vieras, ketä täällä käy, niin ei halukaan juoda sitä, niin ok. Meillä on aina vähän kotota tuotua vettä varalla, mutta mä juon aivan täysin Ja tällä laitteistoa me nyt sitten kutsutaan vesipesukoneeksi. Tässä on vähän tätä tavaraa, mitä tulee mukaan ton laitteen Nero Minin paketin kanssa, että siinä on parit tollaset suodattimet, sitten on tietenkin käyttöohjeet. Täällä on aika selkeästi selitetty kaikki suodattimen vaihdot ja talvehtimiset ja noiden liittimien käytöt. Noi liittimet on tosi käteviä. Tällainen muoviputki, mihin tulee näitä on 2 eri putkikokoa ja niihin tulee omat liittimensä. Ja sitten ne saadaan lukittua tämmöisillä sokilla, että ne varmasti pysyy kiinni, mutta toi liitos on kyllä, se on tosi tiukka, että se ei kyllä ihan helposti siitä irtoa. Että jos periaatteessa saat vedettyä ton putken tuolta liitoksesta, niin silloin jotain menee rikki, että kyllä siitä saa aika kovaa kiskoa ja se ei sieltä irtoa. Ja tässä on sitten tällainen pieni kaulus, mitä sitten painetaan, niin silloin se sitten irtoaa tuolta. Ja sitten siellä tuli tämmöinen työkalu. Täällä on kätevä leikellä tätä sopivan mittaisiksi. Tällaisia tulppia kautta tämmöisiä niin kuin päätyterminaaleja, miksi näitä nyt kutsutaan, niin voi laittaa putken tukkoon. Ja mukana tuli myös tämä tämmöinen TDS-mittari, että tällä mitataan toi veden laatu sitten, että se on hyvää juomavettä. Mulla on sitten täällä mukana myös tällaista talvehtimisnestettä.
Mutta tää ei tullut paketissa mukaan, on tilannut tätä erikseen. Talvehtimisnestettä voi laittaa sitten siihen laitteistoon, niin se ei sitten jäädy. Et ohjekirjassa kaikki lukee, että miten noi hommat tapahtuu. Et sieltä selvii kyllä, en mä kaikkea ulkoa muista, mutta niin. Toinen vaihtoehto, jos ei halua käyttää talvehtimisnestettä, niin ton Minin voi ottaa mukaan. Se on tommonen salkku vaan, ajetaan vaan säiliö tyhjäksi ja sitten se ja sitten se membraaniputki, niin ne kun kantaa sisään talveksi, kun ne on lämpimässä. Mutta se on ihan, miten haluaa tehdä sen. Mutta jäätymään tätä laitetta ei saa päästää, että vaurioita tulee varmasti, jos nämä pääsee jäätymään. Tästä lähtee tonne terassin ali ja sitten tänne lavuaarille tulee sitten vesi. Näin. Tämmönen. Täällä on sitten erilaisia vesipisteitä. Esimerkiksi täällä takana on tällainen puutarhaletku. Se on kytketty tuohon tämän kraanan astianpesukone liitäntää. Eli tosta kun laittaa ton hanan avaan, niin silloin tulee vesi tähän. Ja mulla on täällä kalankäsittelypiste, niin tästä saa veden tuohon kalankäsittelypisteelle. Uudella lauta ja pöytä ja perkeet ja työkalut ja näin. Niin kyllä se aika hyvin lentää. Ihan hyvin tällä pesee. Ja tässä on keittiö ja tähän tulee vesi sitten. Ja nämä on kaikki kylmää vettä. Täällä ei ole niin lämminvesivaraajia missään, koska tää jää talveksi kylmäksi, eli pakkaselle, niin kaikki pitää saada tyhjäksi. Lämminvesivaraajankin varmaan voisi tänne saada, mulla nyt ei sinällään ollut mitään tarvetta. Esimerkiksi tämänkin mä oon tehnyt niin, että tää lähtee tää putki tänne ylös. Se menee tuolla katon rajassa. Ai minkä takia katon rajassa? No se on ensinnäkin se lämpimämpi paikka. Silloin kun täällä ollaan esimerkiksi marraskuussa loppuvuodesta silleen, että on kylmiä öitä. Täällä vielä pysyy sitten lämpö. Saunassa on oma letkunsa. Se tulee täältä seinän läpi tälle kraanalle tähän. Ja sitten täällä on letku. Ja se ylettää tohon, että saa tän lämmin vesi. Säiliön täytettyä tästä saunalta. Tämmönen on tää meidän vesipesukone ja niin kuin sanoin, me juodaan merivettä. Otetaan makutesti. Oikein raikas. Ei mitään sivumakua. Puhdasta vettä. Ei uskoisi, että tää tulee suoraan tuosta Merenlahdesta. Kyllä, maistuu.